120 vuotta sitten perustettiin muutaman korttelin kokoiseen Tampereen kaupunkiin vakituinen palokunta. Ensimmäisen tulipalonsa palokunta sammutti Satakunnan kadun ja Läntisen kadun kulmassa sijainneessa Henrikssonin kauppaliikkeen eteisessä. Samassa huoneessa oli 100 litran säiliö myytävää paloöljyä, joten tuli olisi voinut levitä nopeasti. Lähellä sijainneen palopostin ansiosta tuli saatiin kuitenkin tukahdutettua nopeasti. Palokunta osoitti, että se pystyy toimimaan nopeasti, ja juuri se oli ollut syy palokunnan perustamiseen. Nykyään Pirkanmaan pelastuslaitos toimii koko Pirkanmaan maakunnan alueella.